Kyy-eturautti, moro. 100 päivää ilman viinaa, päivä noin 60 tässä menossa. Itse asiassa jos huomioidaan mun varaslähtö, niin vähän enemmänkin, mutta hei oikeesti. Kuukausi, no problem. 2 kuukautta, nii. Tässä kohtaa alkaa olen se kohta, kun alan pikkusen puristelemaan käsiäni yhteen ja toteamaan, että se tee aina riitä. Mutta tässä yhteydessä minulla on hyvä tilaisuus kertoa siitä, mitä olen kokenut. Voisin toki kysyä, mitä hittoa olen tehnyt ansaitakseni tämän, mutta se osuisi omaan nilkkaan. Tyydyn kuitenkin kiittämään Yleä tästä näin niin tempauksesta, sillä olen oppinut paljon. Muun muassa suomalaisesta alkoholilainsäädännöstä ja sen vaikutuksista. Minä kerron nyt totuuden mukaisesti, mikä vaikutus on alkoholimainonnan rajoittamisella. Ei mitään. Jos idea on, että ei altisteta kaduilla ihmisiä alkoholiin, niin jukolautajätkät, te munasitte pahasti. Kun minä menen tuonne kadulle, siellä on Alkon myymälä, sen ikkunoita ei ole peitelty, sen logoa ei ole peitelty. Siellä on ravintoloita ja baareja. Jos he eivät mainosta, siellä voi lukea oven edessä, ette muuten varmaan tiedä, mitä täällä myydään. Ja emmehän me tietenkään tiedäkään. Hertsi leijaa, kuinka voisimme kuvitella ajattelevamme, että alkoholia myyvässä paikassa myytäisiin alkoholia. Herra varjelkoon. Siellä on ruokakauppoja, tiedättekö mitä niiden ruokakauppojen hyllyssä myydään? Se on muuten ihan sama, onko se 2:sta vai 3:sta, se on alkoholia, siitä tulee alkoholi mieleen. Mutta ainahan voi mennä kotio pelastautumaan tältä hädältä. Hyppään auton kyytiin, jossa tietenkin selvinpäin ajan erittäin turvallisesti, laitan radion päälle. Siellä keskustellaan alkoholista, laitan seuraavan kanavan. Siellä lauletaan alkoholista! Menen kotiin, laitan television päälle. TV-uutisissa keskustellaan alkoholista. Laitan minkä tahansa draamasarjan päälle. Siellä juodaan alkoholia. Luen nettiuutisia. Voi, ei tarvitse kovin montaa kertaa klikata, että ollaan samassa ajassa. Sitten siellä on niitä nettimainoksia nähkäs. Katsos, kun se, että ne meidän viiksut päättäjät päätti, että suomalaisia mainosrahoja ei saada ottaa, niin eihän se ulkomaita estä. Ja mitä nämä tekee? Niin valvoo, onko jossain jukolauta sosiaalisen median keskustelussa joku nauttii nyt alkoholista. Hei, moi, mä oon Q, mä en oo juonut vähän reilu 2 kuukauden alkoholia, mutta mä voin myöntää, että mä oon siitä joskus nauttinut. Ehkä tulen nauttimaan joskus uudestaankin, ehkä en, sitä en osaa sanoa. Mut siis, come on! Jos me halutaan vaikuttaa kansan alkoholikäyttäytymiseen, niin ellei me olla valmiita laittaa persiljaa jokaisen korvaa ja paperipussia päähän, niin me ei saada sitä alkoholin mielikuvamainontaa pois. Se on joka hiton paikassa. Se, että rekassa lukee limonaatia sen sijaan, että siinä lukee kohvia, niin ei se vaikuta mihinkään. Se, että yksi mainos poistuu ja vieressä on pari, tämä ei vaikuta mihinkään. Me tehdään pykäliä siihen. Jos ihmiset haluaa juoda liikaa, niin sitten meidän kannattaisi ehkä puuttua siihen, miksi ne juo liikaa. Kannattaisiko meidän korjata yhteiskunnasta niitä asioita, jotka saa ihmisiä juomaan liikaa? Tää piilottelutekniikka ei tee mitään. Ja jos tätä 100 päivää kampista ei olisi ollut, mä en tajuaisi sitä nyt. Mutta nyt kun mä näen elämää tällain katkeroituneena, minä olen suomalainen, minä jukolautaan luovuta, minä käyn tämän laakan loppuun asti. Jos minä en olisi tällainen ihminen, niin minä en nyt tätä tilaisuutta omaisi kertomaan, kuinka turhaa tuo alkoholihyssyttely ja kieltolakiajattelu on. Hyvät viranomaiset, jos haluatte, että juomme vähemmän viinaa, tehkää sellaisia päätöksiä, jotka saavat meidät juomaan vähemmän viinaa. Kiitos ja kuulemiin.